Kepponen, Robert. Tää on kato se karkki ja tää on se Kepponen. Totta, jos mä otan vaikka sen karkin mieluummin. Mä laitoin tota nää ranskalaiset korot, niin onnistuu meillekin noi poskihommat vähän paremmin, s'il te plaît. Se on ranskaa ja tarkoittaa, että anna nyt please, vai annaks mä? Okei, no eli, niin, mikä... Molemmat saatiin. Sä sait ehkä vähän enemmän tästä kokemuksesta. Tota, mä oon nyt tässä just tulossa tosta Angelika Merkelin ryhmäsessiojuhlista. Ja mä tapasin siellä itse asiassa tämän Ranskan presidentin Emmanuel Macronin. Tuokaas mulle mikrofonin, mä kerron, mitä siellä oikein tapahtui kulissien takana. Voit sä pitää mun piirakasta huolta sillä aikaa? Kun juhliin hiivin mä olin kauhuissain, mut chardoneesta ranskalaista rohkeutta sain. Kohta kierron mä sut lassoni, alistut mun tahtoni. Valitsin huolella shampooni. Kohta polvillaan on Macroni. Vukussi avec moi, ce soir. Pole vukussi avec moi. Mä näen jo sen nyt, miten tää etenee. Emmanuel mut valitsee. Hän sanoo, muissu kadelena se tietty suhe, jos sit on piirakkaa. Tykkään ja vähän enemmänkin. En sulta mitään saanut, oon toisen kanssa mannut. Mä yksin juhlista lähden, tseppaan muuten pienen ja paskalin tähden. La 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 la. Tää biisi on muuten alun perin italialainen, mutta ei sitä nyt tässä tarvii muistaa. La la la. Stop kaikki. Kuulkaas, mä olen sitä mieltä, että suomalainen nainen pärjää kyllä ihan itsekin. Mä en mitään jatkuvaa miesten twittailua tartte. 1, 2, 3, siis maailmaan mä lähden taas. En enää nuori oo, mut tarteeks sitä tässä muistaa kadon. Eurooppa mun kotini, olen vapaa globaali. Ystävät, Karja-Leena Piirakka.